Eli tosiaankin oikein hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa Reduce-hankkeen järjestämään webinaariin. Tämä on myös osa meidän hankkeen näitä alueellisia tapaamisia, joissa tosiaankin tavoitteena on se, että opittaisiin toisilta ja aktiivisesti jaettaisiin tietoa liittyen meidän alueen ja muiden alueiden kiertotalouteen ja erityisesti siihen, että kiertotalouden mukainen liiketoiminta alueilla kehittyisi ja mahdollistuisi. Mun nimeni on Jenni Suominen ja toimin Turun ammattikorkeakoulussa hankeasiantuntijana ja vedän meillä myös sitten Reduce-hanketta, eli tämän hankkeen projektipäällikkönä. Tämän webinaarin teemana meillä tänään on kiertotalouden liiketoimintamallien muutos ja alueelliset hyvät esimerkit esiin. Ja mä oon iloinen siitä, että meillä on tänään kaksi erittäin mahtavaa alustajaa ja kaksi erittäin mielenkiintoista aihetta tulossa. Eli ensimmäisenä kuullaan Sitrasta Marleena Ahosen puheenvuoro omistajuuden uudelleenajattelusta ja sen muutoksesta kiertotalouden liiketoimintamalleissa. Ja sitten Marleenan jälkeen niin Lounais-Suomen jätehuollosta Tuomas Alijoki esittelee meidän alueelle rakentuvaa uutta poistotekstiilin jalostuslaitosta tarkemmin. Ja kahden alustuksen jälkeen niin itse kerron myös vielä tarkemmin, että mitä Reduce-hankkeessa tehdään, mitä me tavoitellaan ja mitä hankkeessa on tähän mennessä saatu aikaan, niin se vielä sen jälkeen. Ja sitten lopuksi on vielä mahdollisuus avoimeen keskusteluun ja ajatusten jakamiseen. Eli se on meidän päivän agenda. Mulla kaverina on tänään kollega Marketta Virta, ja Marketta haluaa varmaan tässä kohtaa antaa meille vähän ohjeistusta, miten saadaan webinaari sujumaan mahdollisimman jouhevasti. Niin ole hyvä, Marketta. Sulla on vielä mikki pois päältä. Hyvä pointti. Tosiaan Marketta Virta on mun nimeni ja mä työskentelen Turun ammattikorkeakoulussa ja vastaan Reduces-hankkeessa viestinnästä. Ja nyt jos teille tulee kommentteja tai kysymyksiä näiden alustusten aikana, niin kirjoittakaa ne sinne chattiboksiin. Siihen pääsette tuolta alarivistä ja mä sitten luen ne kysymykset näiden esitysten jälkeen. Ja sitten kello 10, kun on toi avoin keskustelua, niin silloin voitte myös avata mikit ja saatte kysyä ja avata sanaisen arkkunne, jos tulee kysymyksiä. Hyvä, kiitos Marketta. Ja muutenkin siellä chatissa voi käydä aktiivista keskustelua, niin seurataan sitä sitten aktiivisesti myös koko tämän meidän webinaarin ajan. Jos ei tässä kohtaa tule nyt mitään sen ihmeempiä kysymyksiä, niin vielä kerran tervetuloa. Ja sitten tässä vaiheessa niin antaisin puheenvuoron Marleenalle. Eli ole hyvä, voit ottaa kontrollin. Mä tuun pois täältä. Eli hei, hyvää huomenta ja tervetuloa tänne Reduces-tilaisuuteen munkin puolesta. Eli mä oon Marleena Aanen, Sitran kiertotalousasiantuntija, ja mulle kiertotalous on maailman inspiroivia paras keino lähteä parantamaan maailmaa yhteisillä strategioilla, yhteisillä konkreettisilla toimenpiteillä. Me ollaan nyt Sitras keskitytty viime aikoina kiertotalouteen siitä kulmalta, että miten omistajuus muuttuu. Ja mä oikeastaan ihan tällaisena alustuksena siihen liittyen, että hoksaatte jo alkuun, että miksi tässä on merkitystä, on se, että paljon puhutaan siitä, että miten saada ne materiaalit kiertämään, miten saada ne materiaalit mahdollisimman hyvin eteenpäin, on kyseessä sivuvirroista tai ihan niin kuin globaalista kierrätyksestä. Mutta sitten toinen pointti on se vahvasti, että miten me saadaan niiden materiaalien käyttö maksimoitua, että millä tavalla me päästään sellaiseen, että miten me päästään siihen, että me pystytään siirtyy omistajien avulla, omistajien muuttamalla siihen suuntaan, että me saadaan siitä resurssin hyötyaste ylös myöskin, mutta katsotaan siitä ihan kohtaan tarkemmin. Mutta no, tämä on nyt se oikeastaan, mitä me Sitralla ja koko maailmassa lähdetään kohti, eli miten me taataan se, että meillä on reilu ja kestävä tulevaisuus kaikille, ja jos varmaa on vain se, että kaikki muuttuu, ja se onkin hyvin varmaa, että kaikki muuttuu, ja kaikki muuttuukin yli yön. Mutta se on tosi makeaa huomata, että ihmiset on valmiita lähteä muutokseen mukaan, mikä on kiertotalouden yksi edellytyksistä, koska sen rakentamiseen tarvitaan ihan kaikkea.
Me ollaan Sitralla edistetty koko Suomen yhteiskunnan siirtymistä kiertotalouteen jo vuodesta 2015 eteenpäin. Tämä on varmaan teille hirveän tuttua, niin sen takia mä en tuo sitä enempää esille, mutta että kiertotalous on ollut meille tämmöinen pitkäjänteinen ja suurin panostus, mitä me ollaan tehty. Siitä johtuen, että siinä on nähty niin iso potentiaali sekä tämän talouden että sen että niin kuin ekologisesta näkökulmasta ja reilulla tavalla vielä, että nämä uudet työllisyysvaikutukset ja globaali vaikutus sekä ilmastonmuutokseen, että reilumpaan muutokseen ja reilumpaan tasa-arvoon, niin on niin valtavia, että me ollaan lähty katsomaan sitä myöskin tässä globaalista näkökulmasta. No, mutta mikä tässä maailma sitten mättää, on se, että meillä on tällainen error tällä hetkellä. Eli materiaalia käytetään edelleenkin vaan keskimäärin kerran Euroopassa. Meillä on hirveästi yritys näihin muihin hukkaresursseihin. Eli meillä on autot seisovat tyhjillä, ne on valmistettu ja ne on silti seisovat paikoillaan käyttämättä. Ja silloin kun ne on liikkeessä, niin siellä on kyydissä 1,5 ihmistä. Sen lisäksi nyt toimistot on tietty muutenkin ollut aika tyhjillä viime aikoina, mutta hukkatoimistojen lisäksi meillä on valtava määrä hukkavaatteita, hukkasahoja, hukkaporia, hukka mitä ikinä tuotetta, mitä me ei käytetä sen enempää kuin kerran, olemme sitten yksilöitä tai yrityksiä. Ja sen lisäksi meillä on tämä toinen ongelma, että me eletään ihan valtavaa ylikulutuksen aikaa. Että jos kaikki eläisi niin kuin suomalaiset, me tarvittaisiin 4 maapalloa, mutta meillä on vain tämä 1. Mutta tässä on tosi, että meidän pitää muuttaa sitä, mitä me toimitaan, mutta hyvä pointti on se, että tässä on tosi paljon tilaa tehdä paremmin. Ja niin kuin alussa pikkasen jo briefasin pohjalle, että miksi meidän pitäisi miettiä omistajuutta, on just tämä, että maailma on täynnä resurssitehottomuutta, hukkaa ja hävikkiä, mutta että myös on paljon näitä keinoja tehdä paljon fiksummin. Eli meidän pitää nostaa fokuksen siihen, että miten me pystytään saada nämä jo valmistetut tuotteet paremmin käyttöön. Ja sitten kun me tarvitaan, ja sitten kun siinä vaiheessa, kun me ihmisinä tai yrityksenä omistetaan vähemmän, sitten me tarvitaan vähemmän materiaalia sen saman suoritteen toteuttamiseen, tulee vähemmän päästöjä, ja sen lisäksi kyse on siitä, että päästään eroon tästä kaikista hävikkiautosta, toimistosta, vaatteesta, että millä tavalla päästään kohti sitä. Et me oikeastaan tarvitaan niitä lamppuja, me tarvitaan valaistusta tai valoa. Me ei tarvita autoa, vaan me tarvitaan joku soveltuva siirtymäkeino paikasta toiseen. Tai välillä tarvitsisi meidän edes siirtyä sinne. Mutta katsotaan vähän syvemmälle vielä tähän, että mikä muuttuu. No, tällä hetkellä ollaan tässä tilassa, että maailma on mennyt paljon eteenpäin. Että asiakkaat jo etsii ja ostaa uusia vastuullisia vaihtoehtoja. Omistaa samoja, mutta edelleenkin tämä on nyt, että omistaa niitä tarvitaan pitkään aikaa. Sitten taas yritykset on jo paljon tekevät vastuullisempia tuotteita. Siellä on huomioitu jo se kokonais elinkaarta hyvinkin pitkälle. Ja sitä tehdään kierrätystuotteista jo jonkun verran. Mutta edelleen se toimintamalli on sitä, että tehdään lineaarisesti valmistetaan ja myydään. Ja samalla että hyödyntää edelleen tosi paljon neitseleisiä raaka-aineita. Mutta mikä sitten on se uusi normaali, mitä kohti on menossa ja mitä kohti meidän pitää mennä? On se, että uudistamisen sijaan asiakkaat lähteekin ostamaan, että ostamisen sijaan ne vuokraa, ostaa käyttöoikeuden tai sitten korjaa sen vanhan tuotteen, mikä niillä on ollut aikaisemmin. Silloin asiakkaalla on paljon enemmän vaihtoehtoja, ja sit, mutta niillä ei ole sitä tarvetta olla sitä tuotetta käytössä sen enempää, kun se on itselleen tarve. Ja nyt kun mä puhun asiakkaasta, mä en puhu vaan yksityisasiakkaasta, vaan tietenkin niin kuin samalla tavalla asiakas voi olla kunta tai toinen yrityskin. Ja sitten taas yrityksille, mikä muuttuu tässä vaiheessa, on se, että yritykset alkaa myydä enemmän pitkäkestoisia tuotteita, niiden pitkäkestoisten tuotteiden käyttöaikaa ja vastaten se asiakkaan tarpeeseen. Sitten siinä vaiheessa, kun asiakas ei enää tarvitse tätä tuotetta, ne palautuu takaisin yritykselle, joka sitten taas korjaa, kunnostaa seuraavalle asiakkaalle, tai sitten me hyödyntää niitä uuden raaka-aineena, sitten kun niiden elinkaari alkaa olla siinä vaiheessa. Eli periaatteessa että yrityksen kannattaa alkaa tehdä kestävämpiä, pitkä korjattavia tuotteita, kun ne pystyy sen yhden kerran jälkeen myydä se eteenpäin seuraavalle. Eli periaatteessa hyvällä tavalla siirtää sitä vastuuta sille henkilölle tai sille toimijalle, jolla on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa siihen ja tehdä asia toisin. Meillä asiakkaalle on tehty tässä asiakasyritys tai kunta, niin voidaan tehdä toisella tavalla. Ollaan siirtymässä omistamisesta kohti käyttämistä.
Ja miksi, no mä katson nyt yritysten näkökulmasta, että miksi yritysten pitäisi olla kiinnostuneita. On, se on toki niin kuin bisneshyödyn näkökulmasta. Asiakkaat nyt jo etsii niitä vastuullisempia vaihtoehtoja. Ja se, että yritykset pystyy saavuttamaan pidempiä tiivempiä asiakassuhteita, kun ne alkaa myydä myydä suoritetta tuotteen sijaan. Ja sen lisäksi tiivistetty sitä yhteistyötä sen nykyisen asiakkaan kanssa, mutta myös sitä kautta löytää uusia asiakkaita, koska asiakkaat, on se sitten, on se kunto tai yritys, niin etsii niitä keinoja ja niitä kumppaneita, keiden kanssa ne pystyvät itse tekemään, toimimaan vastuullisemmin ja pystyvät pienentämään omaa hiilijalanjälkeensä. Eli tähän liittyy vahvasti tämmöinen muutos, niin kuin mä oon kertonut, ja tässä puhutaan tällaisesta asiasta kuin producer ownership, johon mä menen vähän vielä syvemmin tuossa myöhemmin, mutta että just tämä kaikki, että miten yritykset alkaa toimia enemmän omistajan kautta, omistajan elein näiden tuotteidensa kanssa, niin siinä puhutaan tässä producer ownershipista. Ja tämä myöskään ei ole pelkästään se, että miten pitäisi toimia, miten olisi hyvä toimia, vaan myöskin tämä on otettu huomioon EU:n Green Dealissa ja Circular Economy Action Planissa tosi vahvasti. Siellä on nostettu tätä roolia, että mikä on se tuottajan vastuu, mikä on laajennettu tuottajan vastuu siitä, että miten saadaan näiden omistajuuden malleja muutettu uudella tavalla ja sitä kautta siirrettyä sitä tuotetta vastuullisempi palveluita, joiden kautta sitten pystytään saadaan kaikki ne resurssit maksimikäyttöön. Ja esimerkiksi tuon, niin kuin mainitsin, laajennetun tuottajavastuun, niin sen lisäksi esimerkiksi on valmistaja tämmöinen right to repair avaus, joka on myös todella mielenkiintoinen, että meillä tuottajilla on oikeus olla korjattavia. Niin se on huippu näitä mielenkiintoisia avauksia, mitä sieltä on tulossa. Yes. No. Eli mitäs, otan tähän niin pienen close-auksen. Eli just se, että lainsäädäntö ajaa meitä sitä kohden. Asiakkaat vaativat enemmän sellaisia, mutta myöskin siinä on paljon hyötyä, kun ollaan suuren bisneksen äärellä. Mutta katsotaan nyt tosiaan näitä, että mitä ne oikeastaan tarkoittaa yrityksille, mitä nämä liikkeet puhuu näistä uusista toimintamalleista, mutta ne ei itse asiassa ole mitään uusia. Ne on kaikki olemassa olevia, mutta näiden syvemmällä meneminen ja pidemmällä tieminen, niin se vie tiettyä aikaa. Koska kuten me nähtiin, hukka ja hävikki on vielä valtavasti, eli maailma ei ole vieläkään valmis. Mutta jos mietitään tätä kautta, että miten tämä olisi sinulle kuntana kaupunkina yrityksenä, eli no, mitä jos sä voisitkin ostaa suoritteen sun käyttötarpeeseen ja sit tuotteen sijaan? Todetaan suoritte on hirveä sana, ehkä englanniksi toi performance tai voisi olla ehkä parempi. Eli, mutta tässä puhutaan kuitenkin näissä tuotepalveluissa malleissa, joissa se suurite siirtyy asiakkaan käyttöön joko vuokraamaan liisalla tai palveluun sille, että sisältää jonkun sen vuotopalveluun, niin sillänsä siinä tapauksessa asiakkaan ei siirry missään vaiheessa sitä itse tuotetta, vaan se on ollut sulle vaan käyttöoikeus siihen tietyssä vaiheessa. Tästä voisin esimerkkinä nostaa esimerkiksi Valtavalon, joka myy valaistusta LED-lamppujen sijaan perinteisen LED-lampujen myynnin sijaan. Ja sitten tässä on toinen oikein perinteinen suomalainen toimija kuin Lindström, joka tarjoaa siis työvaatteet palveluna. Että se ylläpitää omistaa ne vaatteet niiden koko elinkaaren ajan ja sitten huolehtii siitä, että miten ne oikealla tavalla viedään eteenpäin. Sitten tämä on niin toiseen kelaan vielä, että miten liiketoimintamalleina nämä jakamistolliset digitaalisratkaisut, että miten sä jakaisit omassa sen sijaan, että sä varastoit sitä pienellä käyttöasteella. Eli just näillä yksi mikä osataan myöskin, että nämä jakamistalouden digitaaliset alustat, joiden avulla pystytään edistämään sitä, että pystytään kasvattamaan näiden jo meidän omistamien resurssien käyttöastetta ja elinkaaren pidentämistä näiden vuokraamisen, myymisen ja jakamisen uudella käytön myötä. Eli periaatteessa esimerkiksi Skipperi, joka on tällainen veneiden vertaisvuokraama, eli vene on aivan itselläkin on vene, niin vene on meille omistajille todella rakas ja tärkeä asia, mutta se on myöskin aivan valtava, myöskin siihen tuo paljon stressiä, aikaa, ja on kumminkin suhteellisen pieni aika, mikä vuodessa sitä pystyy käyttämään. Skipperi tarjoaa alusta, mitä kautta sä pystyt vuoraamaan eteenpäin sun omaa venettä ja saat siitä ihan hyviä palkkioita, ja sitten myöskin ne pitää ottaa vastuun siitä, että jos sille veneelle käy mitään, niin se on vakuutettu sitten heidän kauttaan.
Eli tällaisia mielenkiintoisia keinoja tuodaan jatkuvasti esiin, miten me voidaan jo tässä päivässä toimia toisin. Sitten tätä, että miten toimintatakuut on myöskin yksi mielenkiintoinen esimerkki tässä, mikä myöskin edistää sitä, että yritykset toimivat jo paremmin. Ja tähän on sitten, että mitä jos käytössä olisi toimivat laitteet uusien ostamisen sijaan. Eli se, että tässä ajatuksena, että toimintapantti edistää sitä, että yritykset valmistaa jo pitkäaikaisia korjattavia tuotteita, jotka sitten nostaa sitä korkeaa asiakastyytyväisyyttä. Ja sitten entäpä sä voisitkin palauttaa ne tavarat, joita sä tarvitset sen sijaan, että hyvät kaappitilaa. Tuossa oli esimerkiksi toi tekstiilikiertotalousesimerkki oli tullut seuraavaksi, joka on hyvä esimerkki siitä, että näitä keissejä on jo jonkun verran ollut esillä, että yritykset vastaanottaa tekstiilejä. Esimerkiksi Finlayson on nyt yhtenä esimerkkinä, mutta ihan Hennessy ja Sepäänkin on voinut pidä aikaisemmin takaisin omaa tekstiiliä, että hyödynnetään sitä raaka-aineesta. Tai on tarkoitus ainakin olla hyödyntää raaka-aineen uudestaan sitten sen jälkeen. Mielenkiintoista kuulla seuraavaksi, että millä tavalla tätä on tässä seuraavaksi esitelty. Mutta just että meillä on jo paljon tuotetta tuolla virrassa, niin miten me saadaan se rikastettua kohteisiin takaisin, miten me saadaan se kaikki takaisin ihmisten kaapeista. Eli se, että pystytään aina takaisin pantilla huolehtimaan, että me saadaan ne tuotteet takaisin niiltä asiakkailta takaisin sinne yritykselle. Nämä voi olla niinkin tällaisia yksinkertaisia bulkitavarampia kuin se tekstiili, mutta myöskin esimerkiksi Valtralla on kokonainen traktorinen. Se on traktorin osa palveluna, joka on lisätty iso pantti, ja he saavat sen takaisin asiakkaalta ja hyödyntää sen sitä kautta uuden tuotteen valmistamiseen, jonka he pystyvät myydä myöskin eteenpäin sille seuraavalle. Ja yksi esimerkki tästä on myöskin Swappie, joka toimii uudelleen tehdashuollettujen iPhoneien välissä. Eli heillä ei ole omaa tuotantoa iPhoneista, mutta he ostavat asiakkaalta takaisin iPhoneja, korjaavat ne tai käyttävät varaosina ja sitten myyvät eteenpäin. Ja sitten toinen esimerkki tästä on ihan sitten Palva, joka on ihan huippumenestys esimerkki siitä, että miten saadaan harmonisoitua kokonaisen toimialan toimijat yhteen ja puhaltaa yhteen hiileen, joka on periaatteessa Palvahan on se logistiikka-ala, mutta se on myös tietofirma. Eli niillä on hirveän määrä dataa yksittäisistä toimijoista ja näistä yksittäisistä tietopisteistä. Ja sitten haluaisin nostaa vielä tähän esimerkkeinä, että mitä jos olisi helpompi ja parempi osaa tuote palveluna sen sijaan kaupasta uuden. Eli se, että me tarvitaan myös näitä niin ketteriä tukitoimintoja tähän ympäristöön, minkä avulla tämä toimii jouhavasti meidän olemme sitten asiakkaita, yksityisasiakkaita ja yritysasiakkaita. Eli se, että logistiikka toimii, ne tuotteet käsitellään eteenpäin. Miten niitä elinkaarta pidetään ihan tosi perinteisillä korjaushuoltopalveluilla. Eli siinä on periaatteessa, että se mahdollistaa sen, että miten me pystytään oikeasti saamaan tällä uudella tavalla enemmän ja että se toimii koko ympäristö mahdollisimman hyvin. Ja tähän vielä nostin yhteenvetona nämä kaikki, mitä mä äsken esittelinkin. Ja kuten mä mainitsin tässä, että vaikka tämä teema on uudet liiketoimintamallit, niin se ei sinänsä ole mitään uutta. Eli me ollaan tarkasteltu tässä tällaisia erilaisia omistajien teemoja, millä tavalla se esiintyy kiertotalouden liiketoiminnassa. Eli se on todella syvällä rakennettu siihen koko kiertotalouden teemaa, koska se on iso osa sitä, miten me saadaan resurssit tehokkaasti käyttöön. Mut mikä on tässä iso uudempi juttu, on tämä producer ownership-ajattelu. Ja tämä on, mihin me ollaan nyt keskitytty vahvasti. Eli tämä kaikki liittää tähän producer ownershipiin, eli tuotteenomistajuuteen. Eli liiketoimintamallit, joissa yritykset toimii enemmän tuotteen omistajana, siten että sillä on vastuu siitä tuotteesta koko sen elinkaaren ajan. Että se on se seuraava iskuttu kertoa liiketoiminnassa. Ja se edistää sitä, että yritys valmistaa ne tuotteet korjattaviksi pitkäikäisiksi, koska se pystyy laittamaan ne eteenpäin seuraavalle asiakkaalle, se pystyy hyödyntämään ne raaka-aineena sen koko elinkaaren kierron jälkeen, ja sitten se pystyy toimia edelläkävijänä siinä koko yritysekosysteemissään. Ja me ollaan Sitralla valmisteltu selvitystä tähän liittyen, joka on valmistumassa nyt joulukuussa 3. päivä 12.
lämpimästi tervetuloa linjoille silloin. Eli me ollaan haastateltu esimerkiksi yrityksiä Suomessa 10 kappaletta syvemmin, 100 kappaletta ollaan listattu muuten. Tällaisia esimerkkejä. Suomi on tunnistettu ihan EU-tasolla oikein huippu edelläkävijäksi. Et meillä on todella paljon toimivia esimerkkejä siitä jo, miten omistajuus toteutuu kiertotalouden liiketoimintamalleissa. Eli me ollaan tästä lähdetty pureutua siihen, että miten nämä yritykset on ratkonut sen tällä hetkellä ja minkälaisia tarpeita niillä on sille toimintaympäristölle. Ja tämän kautta me ollaan luotu sitten siihen ehdotuksia ja toimenpiteitä ihan konkreettia sen alle, että millä tavalla voidaan sitten, tai minkälainen toimintaympäristö tukisi parhaiten siinä viety näitä tiedoksi päätöksentekijöille niin Suomessa kuin EU-tasolla. Eli sinänsä, että miten pystytään esimerkiksi lainsäädännön regulaation tapoja keinoin, minkälaiset insentiivit, minkälainen verotus, minkälainen liiketoimintastrategia, minkälainen rahoitus siihen tarvitaan, että pystytään lähteä rakentamaan tällaisia koko elinkaaren kattavia toimintayhteistyötä. Ja mä haluaisin vielä lopuksi saattaa, että you have the right to own nothing, eli sinulla on oikeus olla omistamatta yhtään mitään, ja mitä se voitte tehdä sille jo tänään. Kiitoksia paljon. Mä jaan täältä. Ja lopetan esityksen jakamisen. Mahtavaa. Kiitos Marleena. Kiitos Marleena. Hyvästä alustuksesta ja herätti kyllä toi loppuun viimeinen myös, että mitä itse voin tehdä tässä saman tien, jotta tämä lähtisi edistymään. Marketta, meillä on varmaan chatissa muutama kysymys ehditään Marleenalla tässä kohtaa, niin ole hyvä. Täällä on tällainen, että alueet Suomessa eroavat toisistaan. Isoissa kaupungeissa asukasmäärät mahdollistavat helpommin yhteispalvelujen käytön ja omistajuudesta luopumisen yksilölle. Pienemmissä kunnissa muutos on hitaampi, kysymysmerkki. Joo, toi on hyvä pointti. Me ollaan itse asiassa keskusteltu tuosta jonkun verran, että Suomi on, me ollaan tosi laajalle levinnyt maa, mikä on upeata. Meillä on hienoja, Suomi on kuitenkin hieno maa siitä. Mutta just se, että tää on, yksilöt on tietty yksi osa, ja se on yksi, mikä pitää saada harmonisesti toimimaan. Mutta sitten on myöskin tämä, että miten itse kunnat voi toimia tässä, tai miten yksittäiset yritykset pystyy toimia tässä mukana. Eli se aina menee tosi nopeasti siihen, että miten minä yksilönä pystyn, mikä on tietty todella hienoa. Mutta se, että kun tämä liittyy esimerkiksi siihen, että miten kunnat pystyy ostamaan palveluna tuotteitaan, että miten kunnat pystyy tällä hetkellä jo, että ruokapalvelut tarjotaan, mutta ostaako kunta ruokansa palveluna. Ja ostaako niin kuin kumminkaan, että tuleeko se, minkälainen keskustelu tässä on, mitä kunta pystyy ostamaan vaikka liikkumisen palveluna. Ja millä tavalla sitä pystytään sitä kautta edistämään. Että siinä on, niin kuin, se on esimerkiksi yksi väylä. Ja myöskin, että kun miettii yrityksiä, niin se ei ole heillä silleen niin paikkasidonnaista, että missä se toiminta sitten onkaan. Ja tietty tämä ympärille tarvii uusia, niin kuin mä mainitsin, että tukitoiminnot, siihen tarvitaan sitä, että minkälainen infrastruktuuri tukee sitä, minkälaiset vähän niin on tämä sana ekosysteemi, mutta se on vaan tosi ytimessä tässä, että miten pystytään yhdistämään sektoreittain eri sektorien välisiä, on se sitten niin kuin palautus, korjaus, huoltopiste esimerkiksi, jos lähdetään miettimään tällaisia, mitä yksilö tarvitsee, että ne ei olekaan sellaisia, että hei, tuolla on tuon yksittäisen elektroniikkafirman palautuspiste ja tuonne voin palauttaa tuon tekstiilit, vaan sinänsä se, että me saadaan tällaisia, sen palpa on myös hyvä esimerkki siitä, että siellä on kumminkin, ne on eri panimoita, ne on eri toimijoita, ne on erilaisia ne pullot, niin miten se on kumminkin pystynyt harmonisoida tämän, niin minkälaiset ratkaisut tarvitaan muille toimialoille, muille sektoreille, että se toimisi yhtä harmonisesti. Ne voi mennä samoin, jos on se, että se kuljetusjärjestelmä ei kysy, että onko siellä kyydissä pulloja vai tekstiilää, jos sanotaan tälleen. Kyllä. Hyvä. Siellä oli muutama vielä, mutta me voidaan varmaan jättää ne sinne meidän keskusteluun, niin mennään eteenpäin. Kiitos Marleenalle ja sitten tosiaankin Tuomas, ole hyvä, sä voit ottaa nyt komennon ja kuullaan tosiaankin poistotekstiilien jalostuslaitoksesta lisää, niin ole hyvä Tuomas. Jes, tosiaan. Kiitos kutsusta. Mukava päästä tänne puhumaan. Olen Tuomas Aljoki Lounais Suomen jätehuollosta. Toimin viestintäasiantuntijana Lounais Suomen jätehuollosta. Lyhyesti sen verran, että ollaan Lounais Suomessa täällä asukkaiden oma jätehuoltoyhtiö. Toimitaan 17 kunnan alueella ja hoidetaan tätä meidän lakisääteistehtävää, eli kunta vastuualaiset jätteet. Jätteet huoletaan ja tarjottaa myös jäteneuvontaa. Meillä on nyt tässä aika hiljattain nyt alkanut myös tämmöinen
sanotaanko aktiivinen tutkimus- ja kehitystyö. Meillä on eri kärkihankkeita, joista yksi on tämä poistotekstiilijalostuslaitoksen kehittäminen, yksi on Topin puiston kiertotalouskeskus täällä Turussa, ja kolmantena meillä on tuolla Salon Korvemäessä Lounavoiman ekovoimalaitos ja siihen sen ympärille liittyvät eri hankkeet. Eli toimitaan aika monessa niin kuin ollaan mukana, mikä liittyy kiertotalouteen ja varsinkin tähän niin kuin kierrätyspuoleen ja energian talteenottoon ja muuhun nivoutuu hyvin yhteen. Mutta tänään puhutaan tosiaan tästä meidän poistotekstiilijalostuslaitoksesta. Saanko tuosta klikkaamalla? Kyllä. Eli tosiaan me rakennetaan Suomen kuluttajapoistotekstiilit käsittelevää jalostuslaitosta. Ja tausta tässä on ehkä semmoinen, että 2015-2016 ollaan lähdetty kokeiluluontoisesti keräämään jo poistotekstiiliä. Aika nopeasti on tullut selväksi, että sille pitäisi saada sitten jonkinlainen käsittelyratkaisu myös, että me saataisiin oikeasti niin kuin laadukkaasti se kierrätettyä. Että se pelkkä keräys ei riitä siihen, että se saataisiin niin kuin sitten kiertotalouden piiriin. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että me rakennetaan pilottivaiheen käsittelylinjastoa Paimioon. Tuosta pääsee linkin kautta sitten Ylen juttuun lukemaan 18. päivä elokuuta murattiin tälle laitokselle peruskivi. Ja tämä meidän pilottivaiheen linjasto tulee sijoittumaan siis tänne Paimioon saman katoalle teollisuuden sivuvirtoja käsittelevän Rester Oy kanssa. Eli heillä tulee olemaan siellä samankaltainen käsittelylinjasto, missä he sitten käsittelee muun muassa työvaatteita esimerkiksi. Siellä meidän linjastolla me tehdään koeajoja, tehdään yrityspilotteja, tutkimusta ja kehitystä ja otetaan myös alueen korkeakoulut mukaan siihen sitten mahdollisuuksien mukaan. Ja oikeastaan niin kuin kerätään semmoista niin kuin kokemusta ja tietämystä sitten, että me pystytään valmistautumaan seuraavaan vaiheeseen, joka on siis täyden mittakaavan poistotekstiilijalostuslaitoksen rakentaminen tänne Turkuun Topin puistoon. Toivottavasti vuonna 2023 olisi se täällä jo olemassa. Tämä meidän linjasto aloittaa ensi kesänä, noin kesäkuussa, vähän riippuen, mutta noin kesäkuussa toivottavasti päästään niin kuin ensimmäisiä koeajoja sinne tekemään. Ja tässä meillä on kuva, mikä tulisi se sitten se täyden mittakaava laitos olemaan havainnekuvana tosiaan sitten arkkitehtien tekemänä, niin suurin piirtein täältä tulisi näyttää se sitten täällä Turussa vuonna 2023. Mutta ihan niin kuin alkuun, että mitä poistotekstiili on, niin meidän niin kuin lajitteluohjeessa mainitaan, että se poistotekstiili on omistajalleen tarpeetonta loppuun kulunutta vaatetta ja kodin tekstiiliä. Ja sitten siellä on niin kuin tiettyjä asioita, mitä me sinne poistotekstiilijoukkoon ei haluta siitä syystä, että se ei siihen meidän jalostusprosessiin tule käymään. Mutta niin kuin pääsääntönä tämmöinen niin kuin tekstiilijäte, eli sanotaanko vaikka, että rikkinäinen teepaita, mitä ei enää vaatteena pysty käyttämään. Tämä poistotekstiili on kuntavastuualaista jätejaetta, ja tällä hetkellä suurelta osin se päätyy vielä polttokelpoiseen jätteen joukkoon. Täällä meidän alueella, täällä Lounais-Suomessa, me ollaan sitä tässä aika pitkään jo kerätty, niin täällä me saadaan niin kuin siitä suurin osa polttokelpoisen jätteen joukosta pois, mutta muiden jätelaitosten alueella, tai kaikkien jätelaitosten alueella keräys ei ole vielä alkunut, niin se valitettavasti tuonne päättyy. Ja tämä on ehkä semmoinen yksi ehkä lainausmerkeissä helpoin jätejae, mikä on mahdollista sieltä polttokelpoisen jätteen joukosta saada pois. Tai silloin niin kuin olemassa se, tai se on niin kuin kierrätykseen kelpaavaa edelleen. Ja nyt on niin kuin tämmöinen erilliskeräysvelvoite tulossa Suomeen. Se on EU:ssa 2025, mutta käsittääkseni nyt, kun jätelakia on päivitetty, niin se tulee Suomessa olemaan jo 2023. Eli siihen mennessä pitäisi ympäri Suomen saada se sieltä seka- tai polttokelpoisen jätteen joukosta erilliskerättyä. Ja tämä oikeastaan meidän tekemisellä vastataan tähän, että sitten olisi sille olemassa jo jonkinlainen käsittely- ja kierrätysratkaisu.
Ja kun se on vielä kierrätyksen kelpaava jäte, niin on myös niin kuin mahdollista löytää erilaista kiertotalouden liiketoimintaa sen poistotekstiilin käsittelyyn ympärille. Ja siinä kiertotalous voidaan toteuttaa erilaisia liiketoimintamalleja, mutta meillä LSIHolla pääpaino on kehittää sen poistotekstiilin keräystä valtakunnallisesti, sitten lajittelua ja uudelleenkäyttöön ohjaamista, tietysti tätä itse jalostamista ja sitten myös kierrätystä, että se saatais yritysten käyttöön se avattu poistotekstiilikuitu. Ja tavoitteena meillä on luoda yhtenäinen toimintamalli tähän keräykseen ja lajitteluun niin, että me saadaan se sitten niin kuin tehokkaasti tänne Turkuun ja Turkuun jatkokäsittelyyn ja sinne Paimioon, sinne pilottilinjastolle. Ja tosiaan rakentaa, että sitten se laitos, joka tulisi ympäri Suomen tätä poistotekstiiliä käsittelemään ja avaamaan se kierrätyskuiduksi, jota me voitaisiin sitten yrityksille tarjota raaka-aineeksi heidän tuotteitaan varten. Ja tämä on niin kuin sanotaan, että tämä on niin kuin ehkä semmoinen poistotekstiilien kiertotalouden puuttuva palanen tällä hetkellä, ettei ole sitä niin kuin jalostusta suuressa mittakaavassa, eli tarjotaan tavallaan, täydennetään se niin kuin ketju tällä meidän toiminnalla. Tässä on meidän toimintamalli, eli onkin maininnut useasti tuosta keräyksestä. Tehdään sitä keräystä niin, että se olisi valtakunnallinen, ja sitten siihen keräykseen voi sisältyä useita eri keräysmalleja. Me ollaan tehty korttelikeräyskokeiluja täällä meidän alueella ja tehty tämmöisiä ihan kaupunginosakeräyksiä. Me kerätään jäteasemilla, kerätään meidän poistotekstiilimyymälän yhteydessä ja myös tässä vuodenvaihteessa tullaan lanseeraamaan tämmöinen uusi keräysmalli, mikä toisi sitä sitten vielä lähemmäs asukkaita. Mutta tavoite on siis, että sitä ympäri Suomen kerättäisiin sen paikallisen jätehuoltoyhtiön toimesta ja sitten se myös paikallisesti esille lajiteltaisiin niin, että sieltä saataisiin uudelleenkäyttöön kelpaava hyväkuntoinen tekstiili, mutta sitten myös pilantuneet tekstiilit, mitkä ohjattaisiin sitten sinne sekajätteen tai polttokelpoisen jätteen joukkoon niin paikallisesti pois. Sitten täällä meillä Turussa on laadunvarmistus, eli käytännössä tarkoittaa koneellista tunnistusta. Me ollaan kehitetty tämmöinen tunnistuslaite ja siihen liittyvä tämmöinen kirjasto, missä meillä on eri tekstiililaatuja. Eli me saataisiin sieltä niinku se materiaali selkeästi vielä sitten niinku lajiteltua niinku materiaalettain siihen sitä linjastoa varten. Sitten se itse jalostusvaihe, eli se tekstiilin kuidun avaus ja se avattu kuitu olisi tarkoitus saada sitten niin kuin lopputuotteeksi hyödyntäjille erilaisille yrityksille, joista kerron myös vähän lisää myöhemmin. Tämä on niin kuin ehkä pähkinänkuoressa se meidän niin kuin kuluttajapostotekstiilin kiertotalouden toimintamalli, mitä me tällä hetkellä rakennetaan. Keräyksestä sen verran, että Suomi on, kun mainittiinkin täällä, että Suomi on niin kuin iso maa, niin se myös niin kuin, aiheuttaa haasteita tähän meidän keräykseen. Tällä hetkellä me laajennetaan sitä keräysaluetta asteittain. Tällä hetkellä toimitaan niin kuin lähinnä Etelä-Suomen alueella ja ensi vuonna olisi taas pari muun jätehuoltoyhtiön niin kuin alueelle tarkoitus laajata. Ja vuoteen 2023 mennessä pitäisi olla niin, että ympäri Suomen sitä kerättäisiin ihan Lappia myöden. Ja tässä tulee niin kuin hyvin niin kuin keskeiseksi tulee se eri jätelaitosten yhteistyö, eli meidän koordinoimana sitä keräystä laajennetaan, mutta sitten paikallisesti sanotaan vaikka siellä Lapissa voi nämä jätehuoltoyhtiöt tehdä yhteistyötä niin, että ne kuljetukset ja se itse keräys olisi mahdollisimman tehokasta. Ja myös he voi tehdä yhteistyötä sitten siinä esilajittelussa. Eli kaikki kuntien omistamat jätelaitokset tarvitaan mukaan ja he on aika hyvin, tosi hyvin ollutkin, että meillä päättyi tämmöinen Telaketju TEM-hanke päättyi heinäkuussa, missä oli kaikki jätelaitokset jo siinä kohtaa mukana. Ja mitä tähän niin kuin keräykseen? Keräyksessä liiketoiminta syntyy tietysti näiden keräysvälineiden valmistajille, kuljetusyrityksille ja eri lajittelukumppaneille. Ja tämä vaatii, kuten arvaattekin varmaan, niin vaatii tosi paljon neuvontaa ja viestintää, että me saadaan ensin näille jätelaitoksille yhteinen viesti siitä, että mitä
me sinne jalostukseen halutaan, millaista poistotekstiiliä, mutta sitten tietysti meillä 5,5 miljoonalle suomalaiselle pitäisi saada se ymmärrys siitä, mitä poistotekstiili on ja mitä sinne voidaan lajitella ja mitä ei ja mikä kelpaa kierrätykseen ja mikä ei. Ja uudelleenkäytöstä sen verran, että kun me kerätään sitä loppuun kulunutta omistajille tarpeetonta tekstiiliä, niin valitettavasti sinne aika paljon vielä ohjautuu sitä hyväkuntoista tekstiiliä, mikä voisi ihan semmoisenaan käyttää. Ja lähtökohtaisesti nämä tekstiilit kuuluisi sitten hyvän tekeväisyysjärjestöjen keräyksiin tai muuten johonkin kanavaan niin, että ne saattaisi vielä niin kuin vaatteina käyttää. Mutta kun sitä sinne vielä päätyy, niin meidänkin tällä lajittelussa, niin sitten me napataan pois ja lajitellaan pois ne uudelleenkäyttöön kelpaavat tekstiilit. Ja tällä me halutaan niin kuin edistää tätä niin sanottua jätteiden etusijajärjestystä niin, että saataisiin niin kuin jätteen syntyä ehkäistyä. Ja meillä on vuoden alussa, tammikuussa avattiin poistotekstiilimyymälä täällä Turussa, missä me myydään siinä meidän lajittelussa vielä hyväkuntoiseksi tunnistettuja tekstiilejä. Ja tässä liiketoimintaa voi syntyä tietysti siinä, että saadaan sitä hyväkuntoista kerättyä poistotekstiilimyyty takaisin sitten niin kuin käyttöön. Ja myös pientilajille, pienille yrityksille, ketkä voi sitä käyttää pienimuotoisen yritystoimintaan esimerkiksi tuunaamiseen tai joihin design-tuotteisiin tai muihin. Ja tästä meillä onkin meidän myymälässä on niin kuin tarkat ohjeistukset siitä, että miten pääsee tähän mukaan, jos tällaiselle tarvetta on, niin voidaan esimerkiksi mahdollisesti niin kuin lajitella jo valmiiksi lajittelussa semmoisia tiettyjä tekstiilejä yrityksille. Tässä sitten siitä vielä skippaan nyt nämä animaatiot valitettavasti, mutta tässä on meidän tämä jalostuslaitos, että mitä se sitten pitää sisällä, että siellä on tosiaan se esilajittelun jälkeinen lajittelu, eli lajitellaan niin kuin materiaaleittain, että me saadaan eri esimerkiksi puuvillat ja polyesterit eri kasoihin. Sen jälkeen se tekstiili leikataan silpuksi pienempiin osiin ja sieltä poistetaan kovat osat, kuten esimerkiksi vetoketjut ja napit ja tämmöiset, mitä sinne jalostuslinjastolle ei voi laittaa. Ja sitten sen jälkeen se kuitu avataan. Tässä nyt hyvin yksinkertaistettuna se prosessi, että minkälainen se on. Mä en valitettavasti ole ihan sen jalostuslinjaston ammattilainen, että jos on siihen kovin teknisiä kysymyksiä, niin sitten voisin ohjata kysymykset muualle, mutta tässä on tavallaan ne päävaiheet, minkä läpi se poistotekstiili sitten siellä linjastolla kulkee. Ja katsotaan, kun mä saan tämän vaihdettua. No niin, nyt tuli seuraava. Eli tässä meidän sitten siellä linjastolla, tai tämä niin kuin sanotaan sitten vaikka siellä Paimion pilottivaihelinjastolla ja sitten siellä täyden mittakaavan laitoksessa, niin liiketoimintaa syntyy sitten muun muassa tälle laitevalmistajalle. Meidän laitevalmistaja on tämmöinen ranskalainen Laroque SA, varmaan voisi lausua paremmin se, mutta tämmöinen niin kuin ranskalainen laitevalmistaja toimittaa se meille. Ja sinne täyden mittakaavaan laitokseen niitä tullaan sitten tarvitsemaan useampia. Toki syntyy niin kuin rakennuttamisvaiheessa tarkoitus, että kaikki työkoneet vuokrataan. Ja sitten me voidaan myös tällä linjastolla tarjota yrityksille avauspalvelua. Esimerkiksi heidän jotain pieneriä me voidaan sitten syöttää sen linjaston läpi, jos heillä on tämmöinen jonkinlainen tarve. Ja muuta esiprosessointia, esimerkiksi tätä kovien osien poistoa tai muuta, niin voidaan sitten ulospäin tarjota. Ja toki sitä niin kuin sisäistä ja ulkoista logistiikkaa, se on niin kuin hyvin keskiössä tässä, että saadaan tehokkaasti tekstiilit sinne laitokseen ja sitten siellä itse laitoksessa ja laitoksen jälkeen. Hyödyntämisestä sen verran, tästäkin skippaa nyt nämä animaatiot, niin tässä on tämmöisiä sanotaanko niin kuin toimialoittain näitä yrityksiä, jotka voisi sitä meidän kierrätyskuitua hyödyntää. Esimerkkinä esimerkiksi langanvalmistus, kemiateollisuudessa, kuitukankaan valmistuksessa eristeenä,
komposiittina. Näitä on niin kuin aika iso määrä, mihin kaikkea sitä voi hyödyntää, ja me ollaan aika paljon sitä tehty niin kuin yrityspilotteja eri toimialueen yritysten kanssa. Tällä hetkellä meillä on yksi iso asiakas, ketä tekee esimerkiksi tämmöistä öljyn imeytysmattoa siitä poistotekstiilistä. Tässä, eli tämän jalostuksen niin kuin lopputuotteena on sitten semmoinen kierrätyskuitu, eli avattu poistotekstiilin kierrätyskuitu, jota me sitten tarjotaan teollisuuden käyttöön. Tämä on niin kuin jatkuvaa työtä, eli etsitään uusia ratkaisuja ja myös niin kuin tämmöisiä ennakkoluulottomia yrityksiä sit kokeilemaan meidän kanssa, että miten tämmöinen kuluttaja poistotekstiili heidän tarpeisiin sopii ja täytetäänkö laatuvaatimukset ja niin poispäin. Etsitään tosiaan näitä hyödyntäjiä jatkuvasti. Ja tämä Paimion pilottivaiheen linjasto on siitä hyvä, että me saadaan siellä tosi paljon niin kuin kokemusta, että miten se linjasto toimii, minkälaisia arvoketjuja sen poistotekstiilin tai tämän kierrätyskudun ympärillä voidaan löytää. Näitä tehdään koko ajan sitten yritysten kanssa yhteistyössä. Me toimitaan telaketjuverkostossa, eli sitä kautta saadaan paljon niin kuin ympäri Suomea sitten kokemuksia tästä postotekstiiliin ja tekstiilin niin kuin käsittelystä ja yrityskontakteja myös. Ja yhtenä tärppinä me järjestetään myös tämmöisiä postotekstiilin yritystreppejä, tämmöisiä niin kuin tapahtumamuotoisesti, että pyritään saamaan sinne tästä kiinnostuneita yrityksiä paikalle ja tekemään kartoitusta, että minkälaista yhteistyötä meillä voisi olla. Että saa hyvää vauhtia sitten ensi kesänä, kun meillä se pilottilinjasto otetaan käyttöön. Ja ollaan toki nyt hyvässä vauhdissa myös, mutta sitten päästään oikeasti tekemään omalla linjastolla niitä koeajoja ja muita. Tässä kerron vielä lyhyesti meidän tiimistä, että jos niin kuin jotain tarkempia kysymyksiä, niin haluan esittää. Meidän ollaan hyvin niin kuin jokaisella omat osaamisalueensa. Marko Kokkonen on meillä koko projektin päällikkö ja vastaa siitä niin kuin yleissuunnittelusta. Ja Miia Jylhä on meillä tutkimus- ja kehitysvastaavana T&K-tiimin esimiehenä. Hän vastaa paljon meillä esimerkiksi niin kuin korkeakouluyhteistyöhön liittyvistä asioista. Sini Ilmonen on meillä sitten meidän kumppanuuksien ja arvoketjujen vetäjänä, eli hän tekee hyvin paljon yritysyhteistyötä ja näitä yrityspilotteja etsii. Jaakko Zitting on meillä prosessikehitysinsinöörinä, hän vastaa meidän tämän linjastohankinnasta ja myös tämän, niin kuin, tämän tunnistuslaitteiston kehittämisestä. Ja Oskari Pokela meillä vastaa keräyksestä, että me saadaan se valtakunnallinen keräys Suomeen ja tekee jätteenlaitosten kanssa yhteistyötä. Ja Inka Mäkiö meillä on monessa mukana tekemässä muun muassa palvelumalleja, vastaamassa tai auttamassa sinne esimerkiksi siinä, että saadaan näitä meidän yrityspilotteja eteenpäin ja myös viestinnän tukena. Siinä oli mun esitys. Kiitos paljon. Tässä on verkkosivuja, mitä kautta meidän tekemiseen voi niin kuin enemmän tutustua. Eli Lounassuomi ja Teholla omat verkkosivut. Siellä on meidän esimerkiksi tästä poistotekstiilimyymälästä asiaa. Meillä on tällä hetkellä rakenteellaan tämmöinen poistotekstiili.lsih.fi, mihin on tarkoitus tämän jalostuslaitoksen niin kuin rakentumista sit alkaa seuraamaan. Ja siellä on jätelaitoksille toimintaohjeita ja tullaan jatkossa sinne myös meidän nämä toteutuneet yrityspilotit ja muut dokumentoimaan. Ja toki telaketjuverkoston sivulla on sitten meidän tekemiä selvityksiä ja meidän hankkeiden loppuraportteja esimerkiksi, mihin me ollaan osallistuttu, että siellä on aika kattavat tietopaketit tästä aihepiiristä. Hieno kiitos. Juttu. Kiitos Tuomas puheenvuorosta ja jotenkin mahtavaa nähdä, että tämän myötä niin syntyy myös kaikenlaista muutakin liiketoimintaa taas alueella, eli vaikutusta tulee varmasti olemaan. Marketta, meillä on siellä useampi kysymys, mä luulen, että voidaan ainakin pari tässä kohtaa ottaa ennen kuin siirrytään eteenpäin. Niin. Joo. Kato taas, täällä oli
Miten uusiokuidun laatu varmistetaan, jos neitsellisestä raaka-aineesta valmistetun tuotteen raaka-aineelle on laatu määritelty tai se on standardoitu jotenkin? Niin miten tämä uusiokuidun laatu varmistetaan? Osaatko siihen vastata? No, käytännössä me tehdään nyt, kun me ollaan tämmöisessä pilotointivaiheessa, niin me näiden niin kuin yritysten sitten, heillä on ne tietyt omat laatukriteerit, niin me testataan sitten, että miten tämä poistotekstiili soveltuu siihen heidän käyttöön ja tehdään ne tietyt selvitykset ja tutkimukset sitten näiden koeajoyhteydessä. Ja yrityksillä on tietysti se oma tekstiililaadut, mitkä heidän sinne prosessiin soveltuu, että se voi olla esimerkiksi kuvillaa tai jonkinlaista sekoitetta tai muuta, niin tehdään se yhdessä heidän kanssaan kokeille. Joo. Se ehkä poistotekstiilissä on, että se on tosi niin kuin heterogeenista materiaalia, niin siinä se lajittelu ja se koneellinen tunnistus, niin se niiden niin kuin keskeinen rooli korostuu, että saadaan niin kuin hyvää syötettä sinne linjastolle ja sitä kautta parempaa laatua toisesta päästä ulos. Sitten seuraava kysymys. Millä tavalla prosessissa käytännössä tunnistetaan uudelleen käyttöön kelpaavat vaatteet? Miten varmistetaan, että esim. Homeasunnoista tulleita vaatteita ei ohjata myyntiin kautta käyttöön uudestaan? Hyvä kysymys. Meillä on tosi ammattitaitoiset lajittelijat, että he hyvin pitkälle niin kuin pääsee niin kuin näppituntumalla jo oikeastaan siinä, että mitä niin kuin materiaali, mistä kuidusta se tekstiili on tehty. Ja meillä on aika tarkat kriteerit esimerkiksi näin, että jos meillä tulee joku kuorma, missä on vaikka kuormaa avatessa tunnistetaan jotain homeen hajua esimerkiksi, niin ne aika usein niin kuin sit pistetään koko erää pois, että ei oteta riskejä sen suhteen, että se jotenkin tuottaa sitten enempää vahinkoa jossain muualla. Et oikeastaan se on sitä niin kuin lajittelun kehittämistä. Ja esimerkiksi tämmöiset kaikenlaiset märät ja homeen hajuiset ja muut tekstiilit, missä esimerkiksi vaikka hyönteisiä löytyy, niin ne ohjataan sitten saman tien energian hyödyntämiseen. Ehditäänkö Jenni ottaa vielä yksi? Ehditään. Ota vaan. Yes. Tää kysyttiin, että ketkä kumppanit on mukana Jyväskylässä. Et Jyväskylässä perinteisesti on kerätty tekstiilejä. Kysytään, että onko tämä sama kumppani kanssani yhteistyössä? Eli ketkä kumppanit Jyväskylässä? Mikäs siellä nyt mahtaa olla? Mä en ihan kaikkien jätelaitosten nimiä muista, mutta Jyväskylässä on. En nyt uskalla sanoa mitään, kun en muista, mutta siellä on joku Jyväskylän alue- ja jätehuoltoyhtiö meidän kumppanina ja heidän kanssa varmaan sitten jossain kohtaa sitä keräystä aloitetaan. Mä en ihan, että Oskari Pokela on meillä se, ketä tarkemmin tietää nämä jätelaitokset ja kenen kanssa missäkin vaiheessa on tarkoitus sitä niin kuin keräystä aloittaa. Ja toki sitten nämä paikalliset jätehuoltoyhtiöt, niin heillä on ne omat kumppanit siellä esimerkiksi siihen lajitteluun liittyen ja myös siihen, jos siellä heidän esilajittelussa löytyy sitä uudelleen käytettävää tekstiiliä, niin heillä on ne omat paikalliset kumppanit. Me täällä Turussa meillä on oma lajittelu ja sitten me tehdään myös Turun seudun työllistämispalveluiden kanssa yhteistyötä. Eli tavallaan niin kuin paikalliset kumppanuudet on kaikilla. Joo, kiitos. Hyvä, kiva. Kiitos Tuomas tässä kohtaa. Sinne jäi vähän kysymyksiä vielä, mutta me voidaan palata niihin lopuksi sitten. Niin mennään taas eteenpäin ja kiitos tähän astisista kysymyksistä. Niin kuin alussa sanoin, niin lyhyesti kerron myös siitä että mitä tosiaankin Reduce-hanke, joka tässä webinaarissakin on niin sanotusti taustavoimana ja tavallaan se järjestävä taho tässä. Eli haluan ihan lyhyesti kertoa siitä työstä, mitä me ollaan tehty ja myös niin kuin kutsua mukaan tähän yhteistyöhön. Et mun mielestä niin kuin molemmissa esityksissä niin tavallaan kiertotalous tapahtuu vain sen yhteistyön ja niiden törmäyttämisten keinoin. Niin Reduce-hankkeessa on sama tavoite sitten ja halutaan olla enemmänkin just tuottamassa siellä
taustalla sitä tietoa, että minkä pitää muuttua, jotta tavallaan kiertotalouden mukainen liiketoiminta mahdollistuu. Ja omassa esityksessä niin lyhyesti tosiaankin kerron, mikä Reduce-hankkeessa on tavoitteena, mutta samalla saadaan myös niin kuin katsaus siihen, että mitä Euroopassa, ainakin 6 Euroopan alueella, niin kiertotaloudelle kuuluu sinänsä ja millaista tietoa ja dataa me voidaan tuottaa. Eli myös se niin kuin ulospäin katsominen on aina todella tärkeää. Eli mukana Reduce-hankkeessa yhteistyössä on siis 6 Euroopan aluetta. Me katsotaan koko Varsinais-Suomea täällä seudulla, eli Turun ammattikorkeakoulu vastaa niin kuin meidän alueen siitä kehittämistyöstä ja tutkimuksesta ja muusta. Ja se on ehkä semmoinen vielä, missä mekin halutaan kehittyä, että meillä on hyvin aktiivisia toimijoita ja paljon tapahtuu koko Varsinais-Suomen alueella, mutta se vielä, että oppisi tietämään lisää ja tuntemaan entistä paremmin, niin siinä näen semmoisen mahdollisuuden kehittyä. Sen lisäksi meillä on mukana Briteistä on toi Suur-Manchesterin alue, sitten Hollannista on Utrecht, Utrechtin kaupunki kautta kunta, Romaniasta on sellainen pienempi vähän maalaispaikkakunta kuin Maramures, ja sitten koko Bulgaria on yhtenä alueena, ja sitten vielä Espanjasta Valencia. Eli tavallaan Reduce-hankkeen kautta me päästään niin kuin näihin 5 alueeseen myös niin kuin katsomaan lähemmin, mitä se kiertotalous siellä tarkoittaa ja miten tavallaan kiertotalouden mukainen liiketoiminta siellä syntyy. Ja sitten opitaan myös tuntemaan totta kai meidän omaa aluetta paremmin, että se on tässä niin kuin se tosi keskeinen. Tässä näkee jo heti, että me ollaan hyvin erilaisia alueita ja katsotaan asioita varmasti niin kuin, ja ollaan tunnistettu jo nyt, että katsotaan hyvin erilaisista näkökulmista, mutta tässä halutaan myös hakea sitä niin kuin synergiaetua, että mitä me voidaan oppia toisiltamme. Ja ehkä välillä sen niin kuin hahmottaminen ei ole ihan helpointa, mutta sitten taas toisten alueiden kanssa se tiedonvaihto ja toisilta oppiminen on paljon niin kuin suorempaa. Ja myös halutaan laajemmin tietysti Euroopassa olla kartalla ja nähdä, mutta nämä 6 aluetta, niin siinäkin on jo hommaa aika paljon. Mutta se, mitä me sitten hankkeessa niin kuin konkreettisesti tehdään, niin hankkeen lopuksi me tullaan esittämään 6 tämmöistä alueellista toimintasuunnitelmaa kullekin alueelle. Ja niin kuin mä sanoin, niin me katsotaan tätä koko niin kuin Varsinais-Suomen näkökulmasta ja tehdään tämä toimintasuunnitelmaehdotus meidän alueelle. Ja tavoitteena siinä olisi juuri se, että se kiertotalouden mukainen liiketoiminta edistyisi tällä alueella. Ja ehkä se, mitä me konkreettisesti siinä kehitetään ja mitä me halutaan niin kuin parantaa ja ehkä muuttaa, niin on tämä meidän Euroopan aluekehitysrahaston rahoitusinstrumentti. Eli miten voidaan tavallaan parantaa niin kuin rahoitusta ja sitä instrumenttia, jotta se vastaisi vielä paremmin siihen kiertotalouden niin kuin vaatimuksiin ja just siihen, että katsottaisiin sitä sieltä kiertotalouden näkökulmasta. Tässä työssä meidän alueella Varsinais-Suomen liitto on meille hyvin keskeinen yhteistyökumppani, koska he on tämän EAKR-instrumentin omistajia täällä meidän alueella, eli tätä toimintasuunnitelmaa tehdään yhdessä heidän kanssa. Ja silloin tämä näkökulma on vähän erilainen, eli ei suoranaisesti kehitetä sitä yritysten toimintaa, vaan ollaankin siellä niin kuin taustainstrumenttien parissa ja pyritään sieltä kautta sitten vaikuttamaan. Ja samaten tuomaan sitä tietoa myös sinne päätöksentekijöille ja päättäjille, että missä me ollaan menossa. Se, mitä halutaan oikeasti saada aikaan, on se, että me tunnistettaisiin juuri näitä olennaisia kiertotalouden toimijoita koko Varsinais-Suomen alueelta ja saataisiin niin kuin hyvä keskusteluyhteys, tuotaisiin toimijoita yhteen. Ilman koronaa me oltaisiin tämäkin tilaisuus todennäköisesti haluttu järjestää ihan niin kuin tapaamisena ja näin, mutta onneksi meillä on online-työkalut ja työelämä muuttuu, eli nämä toimii ihan yhtä hyvin, mutta se juuri se niin kuin toisilta oppiminen ja toisten kanssa keskusteleminen on tässä tosi keskiössä. Ja sitten mitä konkreettisesti tehdään, mistä se tieto syntyy, niin kartoitetaan ja kuvataan just niitä parhaita esimerkkejä näiltä kaikilta 6 alueelta. Ja ne, mihin ne esimerkit liittyy, niin on Marleenan organisaation, eli Sitran määrittelemät 5 kiertotalouden liiketoimintamallia. Eli me haetaan niitä hyviä
kiertotalouden liiketoimintamalliesimerkkejä näiden viiden pohjalta. Ja ne Marleena tuossa vähän jo meille avaskin, että mitkä ne viisi keskeisintä nyt tunnistettua on. Ja sekin työ tietysti kehittyy, eli liiketoimintamallejakin varmasti syntyy ajan saatossa enemmän ja enemmän. Ehkä se, että mitä lisäarvoa Redius siis haluaa niin kuin tuottaa ja meidän alueelle erityisesti, niin ensinnäkin on se just, että olisi sitä ajankohtaista tietoa siitä kiertotalouden liiketoiminnasta ja miltä se niin kuin, toiminta ja tilanne näyttäytyy Euroopassa. Sen lisäksi meidän kanssa hankkeeseen mukaan tulevat toimijat, niin me halutaan myös levittää tätä meidän hyvää osaamista, että tiedetään aika hyvin, että Suomi ja Varsinais-Suomi ja alueena ja muuta, niin ollaan edelläkävijöitä siinä kiertotaloudessa, ja se voidaan ihan ääneen sanoa, niin saataisiin sitä näkyvyyttä vielä lisää, niin siinä halutaan olla niin kuin apuna ja tukena. Sen lisäksi mä näen, että me ollaan verkosto, joka edistää sitä ainakin sitä keskustelua siitä kiertotalouden liiketoiminnan edistämisestä, ja tuodaan mukaan niitä Euroopan laajuisesti niin alueellisia päätöksentekijöitä ja erilaisia sidosryhmiä ja tuodaan ne tosiaankin yhteen, eli vaihdettaisiin sitä tietoa hyvin aktiivisesti, koska kiertotalous tapahtuu myös niin kuin globaalilla tasolla ja erityisesti just globaalilla tasolla sitten laajassa mittakaavassa. Ja sitten vielä se, että tosiaankin se näkökulma tässä on vähän erilainen, eli lähdetään vaikuttamaan sieltä niin kuin rahoituksen kautta ja rahoitusohjelmien kautta ja pyritään niitä niin kuin strategisia painotuksia ja muita myös niin kuin ainakin kehittämään ja toivottavasti myös muuttamaan kohti sitä kiertotalouden liiketoiminnan edistämistä. Tässä on muutama nosto niistä, kun mainitsin, että me kerätään ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, miten kiertotalouden liiketoiminta näiden Sitran viiden liiketoimintamallin kautta niin kuin eri näillä kuudella alueella toteutuu. Eli näitä kutsutaan niin sanotuksi good practice-malleiksi, joista tämmöisiä kuvauksia tehdään haastatellen toimijoilta. Tässä on nyt kolme esimerkkiä ihan lyhyesti. Eli tämä ensimmäinen Werks Por Kwartier, tämä on hollantilaisten esimerkki siitä, miten he on muuttanut vanhan teollisuusalueen siellä heillä kohti niin kuin kiertotalouden mukaista rakentamista, ja että sinne saataisiin varmaan vähän samalla tavalla kuin meillä esimerkiksi Topinpuistoalueen muuta, että tuodaan niitä alueen toimijoita yhteen ja keskitetään niitä yhteisille alueille, jolloin saadaan myös sitä yhteistyötä eri tavalla. Mutta se kiertotalouden mukainen rakentaminen ja niiden kiertotalouden mukaisten arvojen mukaisesti, niin se on tässä keskiössä. Ja esimerkiksi Utrechtin kaupungilla on hyvin kunnianhimoinen tavoite olla kokonaan kiertotalouden mukainen kaupunki niin vuoteen 2050 mennessä. Eli he on lähtenyt tämmöisen aluekehittämisen kautta kohti sitä kunnianhimoista tavoitetta. Sitten toinen esimerkki tässä keskellä on sitten taas Bulgariasta. Heidän toiminta, kiertotalouden mukainen toimintamalli liittyy myös rakentamiseen. Oikeastaan rakentaminen ylipäätänsäkin on niin kuin kaikkien näiden kuuden alueen keskiössä, se kiertotalouden mukainen rakentaminen, se puhututtaa paljon ja siinä myös haluttaisiin tehdä enemmän yhteistyötä ja jakaa sitä osaamista ja parhaita käytäntöjä. Tietysti ne lainalaisuudet rakentamisessa saattaa alueittain olla vähän erilaisia ja lainsäädäntöjä ja muu, mutta varmasti niitä toimintamalleja löydetään myös yhteisiä. Mutta tämä Bulgarian esimerkki sitten taas, niin heillä vanhat laivakontit ja muut niin hyödynnetään hyvin tehokkaasti siinä uudenlaisten asuin lähiöiden ja muiden rakentamisessa ja sitä kautta saadaan taas pidennettyä jo olemassa olevan tuotteen elinkaarta. Ja kolmas esimerkki sitten taas onkin täältä meidän alueelta eli Turusta. Turun kaupungin kehittämä toimistokalusteiden kierrätys seijän sisäisesti, eli Turun kaupunki on aika niin kuin mahtavasti saanut jotenkin suljettua sen oman kiertonsa siellä organisaation sisällä, joka tietysti vastaa myös niihin kunnianhimoisiin hiilineutraaliustavoitteisiin, mitä on asetettu. Eli ennen kuin se, että ostetaan uusia toimistokalusteita tai muuta, niin sisäisesti
ensin kierrätetään jo olemassa olevat kalusteet, ja se on hyvin semmoinen konkreettinen ja selkeä malli, joka on ollut toimiva, ja siihen on liitetty paljon myös sitten esimerkiksi teknologiaa ja erilaisia sovelluksia ja muita, joilla se mahdollistuu. Ja sitten ehkä vielä se, että toi kyseinen malli on levinnyt myös muihin kaupunkeihin Suomessa, eli se on ollut toimiva malli, joka on tunnistettu myös niin kuin muiden alueiden mahdollisuudeksi, niin se on siinä kanssa erittäin hyvä. Ja tosiaankin niin kaikista 5 liiketoimintamallista näitä hyviä esimerkkejä kerätään ja ne koostetaan tänne hankkeen nettisivulle. Eli sieltä pääsee tarkemmin lukemaan ja tarkastelemaan, mitä ollaan löydetty. Nyt siellä on 10 hyvää esimerkkiä, jotka liittyy just tuotteen elinkaaren pidentämiseen. Ja nyt tässä syksyn aikana me tullaan julkaisemaan Marleenan mainitsemaan tuotepalveluna malliin liittyviä esimerkkejä. Ja sitten meillä on tuo uusiutuvuus on sitten toisena. Ja sen lisäksi meillä tulee vielä jakamisalustoihin liittyviä ja sitten kierrätykseen ja resurssitehokkuuteen liittyviä esimerkkejä tuolla myöhemmin syksyllä ja sitten ensi keväänä vielä. Niin kannattaa seurailla myös täällä ja käydä lukemassa. Sitten vielä loppuun sellainen, mitä myös ollaan tehty ja saattaa toivottavasti kiinnostaa, niin on se, että jokainen 6 aluetta on tehnyt niin sanotun kiertotalouden alueellisen tilannekatsauksen, eli ihan oikeasti tehnyt selvityksen siitä, mitä sille alueelliselle kiertotaloudelle niin kuin tällä hetkellä kuuluu, mikä se tilanne on, mistä lähdetään liikkeelle. Ja ne on koottu nyt 6 omaksi tämmöiseksi status quo-raportiksi, jotka löytyy myös hankkeen nettisivuilta, ja niissä on hiukan sitä katsottu, että mitkä sen alueen vahvuudet on, ja mitkä on heikkoudet ja missä on vielä kehitettävää ja mihin suuntaan halutaan nähdä, että mikä se alueen oikeastaan potentiaali on. Niin nämä 6 raporttia antaa siihen mun mielestä oikein hyvän niin kuin katsauksen, ja sen lisäksi ollaan näiden pohjalta tekemässä nyt sitten semmoista laajempaa kokoavaa artikkelia, mihin kerätään sitten näitä havaintoja kultakin alueelta. Mutta nämä on myös saatavissa jo hankkeen nettisivulta, ja sieltä voi käydä sitten tutustumassa. Se oli Reduce-hankkeen kuulumisia ja tähänhetkisiä tai tähänastisia tuloksia, niin minulle, jos oli kysymyksiä tai muuta, niin olkaa hyvä. Joo, täällä oli yksi kysymys, että teettekö yhteistyötä Circ Waste-hankkeen toimijan kanssa? Joo, eli siis Turun meidän oma tietysti tutkimusryhmä on mukana myös Circ Waste-hankkeessa, eli kiertotalouden liiketoimintamallit, jota meillä Nurmi-Pia vetää. Circ Waste on sitä kautta tuttu ja yhteistyötä on, mutta sanoisin, että voitaisiin tehdä enemmän yhteistyötä ja ehkä niin kuin konkreettisemmin vielä, että käydä se keskustelu siitä, ettei se ole vaan välttämättä sitä tiedonvaihtoa, vaan mitä ehkä konkreettista yhteistyötä sieltä löytyisi, niin ollaan siihen kyllä hyvin myötämielisiä. Kiitos. Ja nyt jos on muita kysymyksiä Jenille, niin voi myös mikin avata ja kyllä. Tai kirjoittaa chattiin, kumpikin käy. Ei tullut minulle, mutta joo. Tosiaankin, niin jos haluaa niitä Marleenalle ja Tuomakselle jäi vähän kysymyksiä, niin voidaan mennä siihen. Takaisin niihin kysymyksiin. Joo. Mä luen niitä täältä chatista, mutta voitte myös avata mikin tässä kohtaa ja esittää Marleenalle ja Tuomakselle. Täällä oli Marleenalle kysymys, että tapahtuuko omistajuuden muutos laajassa mittakaavassa itsekseen ja miten kauan uskot, että siinä muutoksessa menee? Joo, se on tosi hyvä kysymys. Ei valitettavasti enää, että tapahtuu ihan itsekseen, mutta nyt on hyvällä tavalla, niin kuin mä mainitsin, sekä EU-lainsäädäntö että kansallisella tasolla myöskin kiertotalousohjelmassa on valmisteltu toimenpiteitä liittyen siihen, että miten se päästään paremmin kiinni tuon resurssitehokkuuden edistämiseen niihin jo valmistettuihin resursseihin. Et sinänsä se on etenemässä, ja yksi mikä pitää tapahtua tässä on sekä yksilötasolla, että meidän pitää hokata se, että tämä vaatii käyttäytymisen muutoksen. Että se, että meillä on niin vahvasti se, että sisäänrakennettuna se, että me halutaan omistaa asioita, mikä on ihan
ymmärrettävää. Että se on niinku tapa, miten me tällä hetkellä käyttäydytään, se, että me nähdään se, että vastuullinen toiminta on sitä, että me ostetaan vastuullisempi tuote. Niin sitten, että sen pitäisi lähteä ehkä siitä kohdasta, että meidän pitää muuttaa sitä ajatusta siihen suuntaan, että vastuullinen tapa toimia onkin se, että me jätetään ostamatta itsellemme se, mutta toimitaan toisella tavalla sitten siihen suuntaan. Ja sen lisäksi nämä rahoituskenttä on koko ajan etsimässä uusia vastuullisempia tapoja toimia. Ja sitten kun hakee niitä, että millä tavalla voidaan investoida paremmin hiilineutraaliuteen, niin sinänsä sitä kautta tulee myös tätä kannustusta siihen suuntaan, että haetaan niitä, tuetaan niitä yrityksiä, jotka tarjoaa tähän toimintaan soveltuvia. Ja sinänsä tuohon ehkä vielä sellaisen lisään, että niin kuin sanoin, että tämä vaatii koko ekosysteemin yhteen toimimisen, että se on tällä hetkellä yrityksille kannattavaa, tulevaisuudessa yrityksille kannattavaa, niin siinä mielessä se, että se vaatii sellaisen yhteistyön muodon, että saadaan se laaja-alaiseen toimintaan, vaikka näitä yritysesimerkkejä on jo paljon, niin siinä mielessä siinä menee jonkun aikaa, mutta että se on tässä päivässä jo mahdollista, ja siihen niin kun nimenomaan yritysten ja alueiden kannattaa tarttua, ja siihen on kunnilla ja kaupungilla tehty tosi merkittävä rooli sekä näissä niin omilla hankinnoilla ja millä tavalla rakennetaan sitä yhteistyötä näiden eri yritysten välillä, ja tarjotaan just tällaisia tekstiilipilotteja ja sen tyyppistä, mihin pystyy sitten osallistua ja lähteä mukaan rakentamaan sitä omaa toimintamallia siihen liittyen. Aikaa mä en uskalla sanoa, mutta kaikki vektorit osataan oikeassa suuntaan. Kyllä. Sitten oli vielä Marlenalle kysymys, että lähteekö tämä muutos omistajuuden ajatteluun yrityksistä itsestään, esimerkiksi kilpailuedun näkökulma, kestävyyden näkökulma, vai vaaditaanko siihen enemmän muita ajavia tekijöitä, ja jos vaaditaan, niin mitä? Se yritysten pitää ratkoa itse se paras oma toimintamallinsa tähän, koska se on vähän sellaista yritysten kannibalismia, että nehän syö siitä omasta liiketoiminnastaan pikkupalan pois sillä, että se lähtee myymisen sijaan tarjoamaan sitä tuotetta palveluna tai vuokraamaan sitä tai mikä tahansa se on se toimintamalli, mihin oman toimintansa istuu. Niin sitä kautta se vaatii vähän uudelleen, se vaatii sen koko tiimin uudelleen virittäytymisen siihen, että millä tavalla ne muuttaa sen koko liiketoimintamallinsa. Että sinänsä se on kyllä, niin kuin, se vaatii yritykseltä sisäistä työtä, että se ei ole mikään sellainen itsestäänselvyys ja yli, ja se vaatii uudenlaista osaamista myöskin yritykselle, uudenlaisia kumppanuuksia. Ja se on ehdottomasti kyllä se, että no, me ollaan niin kuin Citroen pyritty tuoda esille sitä, että mikä siinä on se kilpailuedun näkökulma. Että tällä tavalla, että nyt jaetaan, kun tämä on ihan, no tällä hetkellä sitä osa sitä EU Green Deal ja Circular Economy Action Plania, niin sitä kautta, että nyt jaetaan niitä edelläkäviä paikkoja, että nyt on mahdollisuus luoda sitä todellista kilpailuetua niillä suomalaisilla ratkaisuilla, jotka on sitten potentiaalisesti tai sellaisilla, jotka on veskahalautuvia, että siinä on tosi paljon hyvää tilaa. Ja myöskin just toi kestävyyden näkökulma, mistä mä mainitsin äskenkin, että sitten kun hokataan, että on se hiilineutraalimpi, vastuullisempi tapa toimia, niin sitten siinä vaiheessa se on vielä se niin kuin yksi motivaatiopiste lisää. Että kyllä niin kuin kumppanit hakee tällä hetkellä niitä, keiden kanssa voidaan pienentää sitä omaa hiilijalanjälkeä, pienentää sitä omaa ympäristövaikutusta. Että siinä on niin kuin todella, niin kuin siltäkin kannalta on tosi vahva näkökulma siihen. Mä mainitsin ne rahoittajat, jotka on siinä mukana. Mutta iso osa on se, että pitää, no, niin kuin tässä koko kiertotalouden paradigman shiftissä on se, että tarvitaan kaikki mukaan ja tarvii ne kaikki osapuolet. Mutta nyt on niin drivereet jo. Jotka, tai niitä tekijöitä, jotka edistää tätä, ja pystytään näyttämään, että tämä on oikeasti kannattavaa liiketoimintaa jo tänä päivänä, ja että on tapa toimia vastuullisemmin. Joo, kiitos Marleena. Sitten oli Tuomakselle kysymyksiä. Mitkä tekijät ovat edesauttaneet, että poistotekstiilin jalostuslaitos rakentuu juuri tälle alueelle? Mä luulen, että se on hyvin pitkälti ehkä kiinni siitä, että me ollaan hyvin, hyvin rohkeasti ja ennakkoluulottomasti aloitettu sitä silloin 2015-2016 keräämään ja alettu tekemään niin kuin verkostoissa töitä ja lähetty niin kuin jätehuoltoyhtiönä tähän mukaan. Et mä luulen, että ehkä se on periaatteessa, että me ollaan niin kuin ensimmäisiä ja sitten me ollaan saatu kaikki nämä muut jätelaitokset meidän puolelle. Ja yhteinen näkemys siitä, että Lounais-Suomi olisi tälle hyvä paikka. Ja toki siinä on varmaan muita tekijöitä, niin toki että eteläisessä Suomessa niin enemmän täällä asuu ihmisiä, niin varmaan se niin kuin logistisesti on myös järkevämpää tänne saada. Joo. Mitkä on kuluttajatekstiilin kierron isoimmat haasteet?
haasteet? No varmaan niin kuin sen niin kuin kierrätyksen osalta tietysti, että me saadaan semmoisia niin kuin oikeasti kannattavia arvoketjuja näiden yritysten kanssa, että saadaan se niin kuin oikeasti laadukkaasti kierrätettyä, eikä vaan niin kuin näennäis kierrätettyä, eli pelkästään kerättyä, niin se varmaan siinä varmaan niin kuin yksi iso haaste. Ja toki ehkä se, että kun se on, kuten mainitsin, niin se on niin heterogeenistä se tekstiili, eli se pitää saada tarkkaan lajiteltua, ja myös se, että se on niin kuin sitten hyvin niin kuin hajanaista, eli jokaiselta ihmiseltä tästä postotekstiiliä syntyy vuosittain laskennallisesti, oliko se 13-20 kiloa vähän lähteestä riippuen, niin se, niin kuin, se on niin kuin hajautunutta ja heterogeenistä. Ne varmaan ehkä ne siinä on. Joo. Sitten oli vielä yksi kysymys täällä chatin puolella, eli miten alueen asukkaat ja toimijat ovat löytäneet tämän poistotekstiilimyymälän? No itse asiassa tosi hyvin, että täällä vastaavalaista toimintaa täällä olikin ennen meitä, ja sitten se ehti siinä olla hetken pois käytöstä ennen kuin me tämän meidän myymälä avattiin, niin avajaispäivänä oli ihan ruuhkaksi asti ihmisiä, ja myös hyvin sen jälkeen. Sitten tuli tämä korona, niin me jouduttiin valitettavasti pitää sitä hetkestä myymälään kiinni, mutta kesällä me saatiin nyt siihen niin kuin ihan niin kuin, meille niin kuin urakoitsija tai yrittäjä, ketä sitä meidän tiloissa ja meidän puolesta pyörittää, niin kuulemma niin kuin hyvin nousujohdanteista on se toiminta ollut. Ja siellä tosiaan myydään sitä tekstiiliä kilohinnalla. Eri vaatekappaleita siellä erikseen hinnoitella, kun tämä jätehuolto on tämmöistä tonnibisnestä, niin myös tähän niin kuin uudelleenkäyttöön pohjautuvat ne vaatteet, niin niitä myydään sitten myös kilohinnalla. Mutta oikein hyvin kyllä. Et kehittämistä tietysti aina on, mutta oikein hyvin on otettu vastaan. Kiitos. Saa kommentoida. Mun mielestä tekstiilikenttä on tosi mielenkiintoinen, että kun se koskettaa meitä kaikkia, niin, tai siis no, kaikki koskettaa kaikkia, mutta se on niin henkilökohtainen asia, ne vaatteet ja mitä on. Ja mä tiedän, että mullakin on siis kaappi täynnä hävikkitekstiiliä. Suuri osa on tällä hetkellä ostettu, koska tulee näitä huippuja käytettyjen vaatteiden niin uudelleenmyymälöitä, vaikka Turussakin maanantai-marketti on aivan siis ihanaa, että näitä on, että nousee arvostus siihen, että on laadukkaita vaatteita, joita sitten pystytään uudelleen myymään seuraavalle käyttäjälle. Mutta myöskin tosi huippuesimerkkejä siitä, että miten on nyt jo toimijoita, jotka myy vaatteita palveluna tai vuokrana. Niin kuin nyt mä mainitsin sen Lindströmin, mutta sen lisäksi hän on tällaista, on vaatepuu ja vaaterekki toinen, jotka on toimijoita, joista pystyy vuokraamaan ihan niin kuin arkivaatteita. Että tietty perinteiset frakki- ja juhlapukuvuokraamut on ollut koko ajan. Mutta sitten on myöskin näitä, jotka tarjoaa sitä, että miten pitkälle ihmiset voi mennä siinä, että ei tarvitse olla sitä, niin kuin, ei tarvitse hillota niitä vaatteita kaapissa, vaan voi olla myöskin se joku toinen. Ja sitten just tässä tämä, että saadaan ne takaisin kiertoon, niin sitten sitä kautta tietty, koska ei se vaate ei ole valitettavasti ikuinen puuvillaan, mitä mistä tahansa yhdistäessä se on valmistettu, niin se ei kumminkaan aikuista. Että sitten siinä vaiheessa tulee tosi arvokkaasti, että se toi tärkeä pala, että saadaan se takaisin sitten se uuden materiaalin raaka-aineeksi, tai uuden tuotteen raaka-aineeksi. Sitä on myös havaittavissa, kun puhuttu paljon pikamuodista, niin se itse kuidun laatu siinä pikamuotituotteessa välttämättä ei ole niin hyvä kuin jossain semmoisessa arvokkaammassa vaatteessa. Eli se niin pikamuodin mukana sitä jätettä syntyy enemmän, mutta se on myös hankalammin kierrätettävää se itse materiaali. Että tämmöiset kaikenlaiset uudet palvelumallit, millä pystyy sitä jätteen syntyä ehkäisemään, niin ne on todella tervetulleita kyllä. Pikamuoti on oikein tuonne häviökeissi. Joo, kyllä. Hyvä. Hei, kiitos. Kello on varttia yli, eli voidaan alkaa lopettelemaan. Marleenalle ja Tuomakselle iso kiitos puheenvuoroista. Oli mahtavaa kuulla. Ja kaikki esitykset sekä tämä webinaari niin laitetaan tuonne hankkeen nettisivuille ja laitetaan sitten teille suoraan linkkiä myös siihen, niin pääsee myös niihin tutustumaan vielä jälkikäteen. Ja jos jäi joku mietityttämään, niin voi olla sitten suoraan yhteydessä Tuomakseen tai Marleenaan tai minuun. Niin. Mutta tässä kohtaa niin kiitos kaikille osallistumisesta ja tosi kivaa loppupäivää kaikille.